Moro! Moi! Tänään juuaan 0,5 litraa lämmitettyä glögiä ja toisen 0,5 litraa kylmää joulujuomaa. Pitemmittä puheitta! 3, 2, 1, go! Tää on hyvä. Tänne ei ihan tiskivettä kuitenkaan. On tää aika fairia kyllä. No pikkusen. Kieltämättä vähän fairimainen. Kyllä glögi oli hyvä. Oho. Apuokasta. Tekipäs se. Höpö. Niin teki. Joo. Mutta tämmönen tällä kertaa ja vielä muutama video jäljellä. Katsotaanpa mitä keksitään huomenna. Moikka. Moro.